Terve. Niin, äskeisessä videossa näytimme mitä tapahtui, jos ei osaa käyttää tätä kaappia. Hän avasi kaapin, sotki koodin jo siinä vaiheessa, eli hän kun pistää oven lukkoon, tai niin sanotusti lukkoon, se ei mene, koska koodi ei ole oikea. Joten nyt demonstroimme, miten se tehdään oikein. Hei! Opettaja! No niin, terve. Tällä kertaa kaapin kanssa meni aivan nuppiin, koska kun hän avasi kaapin, hän ei saanut koodia, vaan pisti tavarat kaappiin, sulki kaapin, pisti lukkoon ja vasta sen jälkeen sulki kaapin. Eli se kaappi toimii. Joten muistakaa, älkää sotkeko koodia ennen kuin olette laittaneet tavarat sisään, sulkenut oven ja laittaneet sen lukkoon. Kiitos.